Tammela kamppailee ja laidata pääsee hyvällä punneruksella sitten Daniel Odette kuskaamaan kiekkoa. Odette lyö liinat kiinni, hidastaa peliä, loistava syöttö ja Jonne Tammela viimeistelee. Jonne Tammela vie Lukon 1-0 johtoon, mutta Daniel Odette tekee kyllä loistavan esityön. Ensin voittaa kaksinkamppailun omissa ja sen jälkeen tuo alueelle ja vielä hidastaa peliä. Loistava, sinne nähdään oikeastaan Odetin tätä pelisilmää ja taitoruutta parhaimmillaan. 12 minuuttia avauserää, kun Repo tulee sieltä ja pääsee riistämään Hakulinen. Ja sitten maalikulmalla Koiviston ja vielä! Ja Sebastian Repo kuittaa. Ja kyllä on Lukko tyly vierailija Porin illassa tällä hetkellä. Ässät raastaa, repii ja taistelee. Lukko käy tekemässä maalit ja päivän päätteeksi se taitaa Arska ratkaista. Hakulinen Koivistoiselle. Saarijärvi, hänellä on hyvä laukaus. Sieltä Saarijärvi pelaa Koivistoiselle ja loistava jako. Ja Andrei Hakulinen laittaa lapansa väliin. Hakulinen ohjaa keskeltä kiekon alakulmaan. Ja kyllä Lukko tylyttää porilaisia 3-0. Andrei Hakulinen ylivoimamaalin tekijä. Eetu Koivistoinen, Vili Saarijärvi alustavat. Lukon illan kolmas ylivoima lähtee ja Daniel Odet pyörittelee lavassa kiekkoa hienosti. Liikkuu ja menee maaliin lopulta. Aleksi Saarela laukoo ja mistä se ottaa pikku kimmokkeen. Vielä Saarela kuitenkin maalintekijänä. Pavol Skalitski ja Daniel Odet syöttöpisteille ja Saarela liigamaalitilaston ykkönen, kauden 8. maali. Ja tämä on muuten ensimmäinen ylivoima osuma Saarelalle. Kaikki aiemmat tulee tasakentällisi. Stenqvistille, Stenqvist, Merkley, joko nasahtaa. Ei nasahda, Merkley uudelleen ja Setänen tiivolla. Ja Setänen pysäyttää kaiken. Siinä on todellinen keltasininen muuri nimeltään Oskari Setänen tällä hetkellä tiivolla. Ja no sitten nyt menee! Meneehän se kun tarpeeksi koittaa Otto Kivenmäki Tiivolan tarjoilusta. Vihdoin ja viimein saa ässät kiekon maaliin ja Setäsen nolla murrettua. Otto Kivenmäki, Peter Tiivola, Nick Merkley ja peli 1-4. Maier tulee mukaan, mutta paineen alta Lukko syöttelee kiekon keskialueelle asti. Tammela sen jälkeen Liedessä. Liedes vastassa on Niemeläinen. Liedes ottaa kierrosta laidalta loistavasti. Nyman nousee ja sitten namutellaan! Namutellaan lauantai-iltaa kermaa kakun päälle. Ja Mikko Petman on maalin tekijä Lukon nelosketjulta. Voi sanoa kyllä erittäin kaunis maali ja lukemat siirtyvät 5-1 ja voi sanoa myöskin, että se on aika lailla ratkaisu tälle illalle. Mutta 3 minuuttia jäljellä Saarela Odet ja siinä on se Daniel Odetin avausmaali myöskin SM-liigassa ja se tulee nyt sitten 8. otteluun komeasti. Kanadalainen viimeistelee tutkaparinsa Saarelan syötöstä, eli nyt osat menevät toisin päin ja numerot 6-1 Daniel Odet. Joo, siinä Odetella on vähän samanlaisia, sanotaan, onko nyt kasvukipuja tähän SM-liigaan, kun oli aikanaan ekana vuonna Danfordilla, kun tuli tänne. Paikkoja oli hirveästi, mutta ei millään saanut menee. Tässä muutaman pelin, kun on Lukko nyt tuossa katsellut, niin paikkoja on kyllä hänelläkin ollut, mutta ei ole saanut. Mutta nyt sitten tämä